niin, täällä me ollaan Mirja ja Bertan kanssa mettässä taas kerran tekemässä vähän polttopuuta. Viime viikollahan me jo aloitettiin ja tässä on muutamia kuormia jo ajettu kotiin ja vielä on täällä kerättävää ja kohta saha laulaa taas, että taas pari tankillista. Sillä tulee melkoisesti puutavaraa, mutta kyllä tässä saa vielä pari viikkoa painoa. Ja minä kannan ne kasoihin ja teen kuormia. Joo, Mirja se tekee kovimman työn. Se ei auta, jos ne vaan kaataa ja ne jää tänne mettään. Ei, ne pitää kasata ja kuormata ja sitten ne pitää kotona tyhjentää. Mutta tää on hyvää kuntoilua. Hyvä saada kunto nousemaan ennen hiihtokautta. Tulis vaan lumi. Niin, näin. No, nyt on jo mitä, tänään on marraskuun 3.4. päivä. Kolmas päivä. No niin, ja ei lumesta tietoakaan ja koko viikko vielä tämmöistä lämmintä. Tää on ihan uskomatonta, tämmöiseen se maailma menee. Että no tähän hommaan tää on ihan sopiva, mutta kyllä lunta pitäisi olla joku samossa. Silleen me ei voida mitään. Ei voida. Jaha, ruvetaanko hommi? Joo. Ei oo kombikannun voittanutta. Ja sahana on edelleen Ekko. Ekko on hyvä. Tämähän on se, minkä mä ostin viime syksynä ja kyllä on ollut hyvä. Ei minkäännäköistä ongelmaa. Tietysti suurien puiden kanssa niin se on vähän heikkotehoinen, mutta tää ei tehtykään niiden kaatoon. Mullahan on tässä sitten isompi Ekko kuin isompia puita. Tämä on kevyt hyvä saha ja tosi polttoainetaloudellinen. Välillä tuntuu, eikä se lopu tuo tankki ollenkaan, että pääsis välillä lepäämään tai ottaa vesiryypy. Mutta hyvä näin. Ei muuta kuin töihin.
Täällä ollaan taas metsässä tekemässä puuta. Nyt ollaan täällä toisella puolella järveä. Eli tässä taustalla näkyy meidän talo ja meidän ranta. Ja nyt tehdään täällä sit polttopuuta. Ja tässä nyt kun ollaan polttopuuhommissa, niin mehän ei vedetä sileeksi ja kynnetä näitä maita auki, vaan me harvennetaan ja otetaan sillä sopivasti enimmäkseen koivuja pois, mutta me myös jätetään koivuja kasvamaan, jotta tulevaisuudessa on koivua. Sitten siellä, missä on liian tiheitä, niin siellä harvennetaan pois ja huonokasvuisia puita otetaan pois ja näin. Sitten meillä on hieno kasvava metsä tässä, mistä saadaan aina valikoida joku tukki, kun tarvitaan. Meillä on paljon ollut tässä ruokinnassa, kun ollaan ruokittu, niin kuukkeleita ja närhiä ja nehän ryöstää kaiken ruoan ja varsinkin nuo talitangot, niin kuukkeli kun tulee, niin se on hetkessä syöty ja pikkulinnut ei saa mitään, niin nyt sitten K-raudasta Kuusamosta löytyi tämä häkkyrä. Saatiin vinkkiä tuolta Ireneltä Koillismaan kutsusta. Hän oli tämmöisen laittanut. Niin tämä on hyvä nyt, kun sinne menee vaan pienet linnut ja sitten isommat löytää kyllä ruokaa muualtakin. Nyt ollaan täällä rannassa ja pitäisi ottaa nämä uimaportaat pois. Toissa iltana saunan jälkeen kävin vielä tuolla järvessä ja vesi oli 2,5 asteista. Niin nyt otetaan portaat pois, koska kohta se on jäässä. Se on kun vesi laskee alle +2, niin silloin se rupeaa jo heti jäätymään, kun lämpötila menee sinne alle 0. Niin nyt on korkea aika ottaa portaat pois. Ja ne otetaan pois sen takia, että keväällä kun jäät lähtee liikkeelle, niin ne jäät murjoo ne rikki muuten ja sitten menee laituri ja kaikki muu. Ei välttämättä, mutta todennäköisesti. Otetaan portaat pois. Ne on 4 pultilla kiinni, niin se ei ole niin kovin iso työ. Seuratkaa ja kattokaa. No niin, ja ensimmäinen homma on tietysti ottaa vesimittari pois. Paljonko nyt on? Katsotaan. No se on tasan 3 astetta. On. Ai vieläkin? On. Tasan 3. No niin. No niin, mahalle siihen. Tuttu homma. Joo. Tästä varmaan joka vuosi tehdään video samasta. Tämä on täällä ollut. Puratamon järvi. Se on liukas sitten. Täytyy painaa. Älä pudota sitä sitten irti. Koitan olla pudottamatta. Enkä ainakaan pudota avain. Joo, hyvä. Anna olla pultin vielä sieltä. Älä ota pois sitä. No niin. No tämä pysyy vaan siinä. Anna mulle se ova siellä. Nyt niin. Sinne.
Otetaan toinen puoli. Sitten se pitkä. No, joo, välikusut. No niin. Häh? Sulla ei ole hyvä, ota kiinni. Siis tänne? Noin. Tuppais, nyt tuu varovasti pois, älä pudota avain, se on tärkeä. No ei, mut sä kuivut. Sinne se lähtee. Odota. Anna olla tänne. Onko se kokonaan? Joo. Pysyykö noi pultit tässä? Nostetaanko ne? Ensin vähän ulos. Vedä vähän sinne Suomeen. No, op. Ei nyt. No nyt se on siinä. Lasketaan alas. Laitetaan muutut paikkaan. Mutta ensi kesäksi me muuta. Mun piti eilen jo ostaa, mä unohdin. Mun piti ostaa pidempi putteja kuin nää. Me saadaan oikein isot laatat alle, ettei se uppo tonne puuhun. Nostaa ylös tätä. Vaikka, no niin, no vaikka siitä. Ei tarvitse sen verran vaatimaan sitä. Kuvaatko se tänne? Joo. Mä otan vaan näkin. No, odotappa. Joo. No niin, sit mennään. Tuohon seinään Joo. Kävele sinne mennä ja seinän väliin. Rupeat laskemaan oikea puolta alas. Lasketaan alas. Pikkasen. No, kevään niin kuivat, että ne kelluu. Helpostihan ne tuli. Ne meni paremmin kuin hyvin. Nyt kun meet uimaan, niin sun täytyy sukeltaa. Juu, mä sukellan. Mä oon hyvä sukeltamaan pohjas heti. Niin. Hyvä homma. Nyt laitetaan kasvihuoneen peräluukku kiinni. Niin, tää taitaa nyt olla viimeisiä hommia. Tältä erää. Toivottavasti ei kokonaan viimeisiä. Miten sä mennään? No tää täytyy saada sisään. Ei toi levy mahdu. Täytyy saada sama. Siellä on tuo. Se on liian leviä, että sun lauta tuo. Täytyy mennä sisäpuolelle. Mä voin mennä. No niin. Tää verkko tässä on ollut sitä varten, ettei kanat ja muut isommat me tuonne kasvihuoneen.
Nyt laitetaan levy päälle, ettei täältä keväällä heti puhalla kylmää tuonne. Se varmaan riittää, jos se vaan vapauttaa tämän pingotuksen. Joo. Se on pois. Ja sitten pingottaa. Mut alhaalta se pingottaa. Joo. Mä otan nää kaikki, mulla on 10 lautaa. Tää oli kyllä mahtava helteellä, kun tää sai auki kokonaan. Joo. Oho, meillä tulee päälle. No, ei nyt, ota nämä pikkukalikat pois täältä välistä. Ne voi täältä sisäpuolella laittaa ulos. Niin. Onko vielä? Ei. Nyt saadaan tää levy, sit sä saat laittaa uudestaan sieltä. Joo. Saat laittaa uudestaan sisältä sitä, anna olla sillä. Oliko tässä mitään kalikkaa tässä? Se täytyy niinku nostaa tuohon Joo. päälle. Odota. Siellä pois. Noin. Onko noi tommoset väliaikaiset? Joo, ohjurit. Joo. Sinne päin voisi laittaa vähän. Joo. Se olisi keskellä. Noin on. Joo, siinä. Tämä puoli. On kai se aika lähellä. Siinä valmiina. Melkein. Oi. Nyt katos. Nähdään missä kohtaa se on sen. Laitetaan tuo kanajalusku tässä samaan. No niin, Se on nyt se. ei viima. Ja sehän on niinku valtavan hyvä sitten keväällä, kun alkaa, niin ei mene kylmä sinne. Tämäkin saat viedä kasvihuoneeseen. Joo. Hyvä. No niin, sit mennään kanalaan sisälle ja laitetaan sisäluukku ja sitten eristetään seinä ja sitten ulkoluukku paikka. Taitavat olla päiväunilla. Joo, hempeästi. Niin. No niin, nyt ollaan tässä eristämässä tätä kanojen luukkua, mistä ne kulkee sisään. Eli äsken ruuvasin sisäpuolelle paksun levyn seinään. Ja tässähän on hirsiseinä välissä ja sitten on laudoitus ulkopuolella. Ja nyt kun me laitetaan villaa tänne kulkuaukkoon ja tämä takaisin, niin siellä lämpö pysyy kyllä sisällä. Ei vedä enää. Tämä luukku pois.
Kaikki palat. Tässä on ollut yksi iso kato. Alkaa olla jo vähän sitpoa. Nyt on. Eiköhän se ole siinä. Ei. Rakennusvalvonta hyväksyy jo tämä. Se on enemmän kuin laki sallii. Lukko. Sitten tämä ja sitten on lukkokiila. Se on erikoismallinen avain. No se on kiila, niin se pitää olla. No niin. Toiseen puolelle se olisi nyt olla. No, sillä ei ole enää merkitystä. Nyt sinne ei vedä eikä mene. Sitten ei muuta kuin odotetaan kevättä, että saadaan ottaa villat pois ja päästää kanat pihaan. Mutta on aika pitkä aika olla kyllä. Joo. Lähdetään pois, tää on pölystä. Hehtaisesti, ootteko päiväunilla? Ootteko päiväunilla? Niin.